Katos vaan, Harrihan se siinä istuskelee ja tuota selvästikin asiaa. Niin, terve. Tuota, kun se katto vuotaa siinä pemarissa, niin eihän sillä pysty enää ajamaan, kun se on vähänkin sataa, niin se on ihan märkänä. Aivan oikein. Sadehan kastelee luonnollisesti penkit ja kaikki, jos vesi vaan on päästäksensä niin, materiaaliin kiinni. Et ilmeisesti kaikki ne on ne saumat, mitä siellä vai mitä ne on, niin ne sieltä tulee läpi ihan lorona. Siinähän ei ollut kattoluukkua tuossa mallissa havaittavissa vielä. Voi ette, kun se olisi vuodenkaan uudempi, siinä olisi kattoluukku, niin sataisi reilummin sisään. Lähdetään nyt siitä, että tuota niin, tuohonhan täytyy luonnollisesti joku ratkaisu meidän puolelta löytää mielellään niin muodoin tukeva ratkaisu, joka tukee myös asiakkaan toiveita tässä kohtaa, että mehän emme pelkästään liikkeenä halua tässä kukkona tunkiolla niin sanotuksi pyöriä, että kyllähän tämän täytyy asiakkaan mukavuutta hieman tässä päällykäinen. Niin, mun mielestä tässä on kyllä nyt tämmönen, tää on sen luokan ongelma, että tää pitää nyt hoitaa saman tien, eikö niin? Aivan. Päällykäinen, muistatko siinä hänen tuota Harrin pemarissa, tota noin, niin onko se ruutukori? Ei siinä ole ruutukoria. Kato, kun se on ruutukori tuota Harrin, niin siinä on juuri se ongelma, että se saattaa vuotaa. No mutta oli mikä kori tahansa, niin eikö se nyt jollain koeteta kuitenkin? No kyllähän meillä talona on intressit niin kun lähteä juuri niin kun ajamaan asiaa niin kun niille raiteille, että tässä päädytään tällaiseen yhteisesti mukavan tuntuiseen ratkaisuun, joka taas niin muodon distanssoidaan sille fiilispohjalle, että meillä on resurssia jatkaa asiakassuhdetta ja pitää kaikki niin muodoin koossa tämä koko tuota kombinaatio meidän kolmen suhteen tässä, ettei mihinkään riitä tällä pattitilanteeseen. Tarkoittaako tämä sitä, että se korjataan ja nyt? No joo, periaatteessa kyllä. Ja tuota, käytännössäkin varmaan, mutta mä luulen, että tuota päällykäisen Esalla on tuota joku tähän nyt joku repliikki. Miten sinä näkisit, Esa, tuota noin alustavasti meidän puolelta? Miten me saataisiin tämmöinen väliaikainen nopea akuutti ratkaisu tähän tuota vuoto-ongelmaan? Pannaan semmoinen kelmu siihen ympärille. Kelmu, niin. Sitten mä annan sulle tämän sontikan, kato, jos no joo, tossa vielä jatkaan. Tuossa päällykäinen antoi suorastaan kaksi eri tuota ratkaisua. Mä luulen, että sen aina kahdella pienellä väliaikaisratkaisulla on parempi kuin yhdellä huonolla. Mutta onko tämä nyt varmasti joku väliaikainen? No aika varmasti kyllä. Lähdetään siitä, että mehän voidaan katsoa tuota asiaa paremmin silmiin tuossa jouluhelmikuussa. No ei tässä nyt niin kauan voi jättää tämmöisellä väliaikaisratkaisulla elää. No se riippuu nyt ihan meidän maahantuojasta, tuodaanko uusia tiivisteitä ja milloin se seuraava tiiviste satsi tulee sieltä Saksasta. Onko sulla siihen minkä alusta vaan minkäänlaista? Olisi sulla ensi viikon aikana sulla. Siinä menee kuukausi 2-3. Meidän täytyy niin. Nyt ihan elää sen mukaan, että mikä on tuontiaikataulu. Lähdetään nuista rakentamaan tilannetta ja sehän avataan. Mähän voin näyttää sulle sen, jos sä haluat, niin täältä. Täällä on tämmönen neppari. Joo. Sä otat oikealla kädellä tosta ja avaat ton nepparin ja vedät. No siis kyllä mä nyt tiedän, miten sateenvarjo toimii. Hienoa. Se on jo positiivinen asenne, että tuo kun tietää sen. Niin. Näillä ja meidät tuonne päällykäinen näyttää sulle tien tuolta ulos. Joo, tuu tuolta tänne, niin katsotaan. Joo, niin palataan. Mutta tää on väliaikaista. Tää on väliaikaista, kaikki on vaan, kuten aina todetaan, niin muodoin. Tämmönen kone, kato, vetää sillä vaan niinku ympäriä. Toimiiko se? Toimii.